siitä ja käy kattoo, missä se ylempi hylly on. Joo, meillä. Ja sulla on oikea kielavo työntää oikealle jostain työntää. Nyt tiedän halkeamun vieressä. Mihin sika hyvin? Eikö sulla aika hyvä se hylly siellä? Ja siis se vasemman jalankin saa ylöspäin vähän vasemmalle vielä. Siinä jossain siinä halkeammin. Eikö siinä nyt halkeammin? Joo, alemmas. Siellä tuolta on hyvä. Jalkojen takia se on helpompi se toiseen kanssa. Niin näytti, kokeile yltäisesti siitä, kokeile kurottaa sinne, niin sitten vedät vähän jatkosta. Ja katsot, että yltää sun jalka sieltä alhaalta. Vähän se oli enemmän vasemman, vielä vaan, enemmän vasemman. Siinä niin jossain. Ja hypähdät sinne, eikö se ole aika hyvä? Noin, ja sit nostaa oikea jalka ylös sinne penkille. Noin. Ota. Joo. Se lähti siitä näin. Mihin sattui? Ja sit siinä kun nostat sen oikean jalan, niin sitä ei välttämättä tarvii nostaa siihen hyllylle. Siinä on se hyvä viistopinta sen hyllyn vieressä. Nostat siihen. Sitten sieltä alkaa tulee hyviä otteita. Tulee ihan mega hylly vasemman näyttö. Mitä? Mitä ei varmaan? Niinku huulet ihan. Stressaa ihan vikana. Mä nyt No mä tuun sinne toiselle puolelle köyttä. Ota köyt kiinni. Ota kiinni. Noin. Niin näet sä nyt siinä oikealla, sen jatkon yläpuolella. Astu siihen johonkin. Ja sit vaan luota siihen, että seuraavat on vähän parempi. Ja siis kun sä pääset pari käsiä otettu ylöspäin, niin se on paljon helpompaa. Jes, come on mennä. Come on. Voit jatkaa vaset kättä vähän vasemmalle, niin saat mätsi viereen. Seuraavat on hyviä, ja näet sä miten mega kahvalle sä oot astumassa ihan just vasemmalle. Näetkö? Se hylly siinä. Tänne? Niin. Enhän mä hetkeä vielä ole astumassa. Sä oot astumassa sinne ihan pari käsimuuvin päästä. Siinä vaiheessa kun se rupeaa kuumottaa, niin sä astut sinne hyllylle jo. Ei mulla on kuumottaa, jos mä oistis... Mä oisin kerran tippaa. Tee nyt pari, vedä siitä hyllystä ja vedä sinne niin seuraava jatkoon. Noin. Siellä ylhäällä tulee ihan lohta parempia käsiä. Astu. Sulla on pultti ihan siinä kohdalla, ei mitään hätää. Annetko löysää? Jes, nyt aina mennä. Hyvä? Noniin. Näin. Ei halua paha. Ei, siis mä tiedän, että ei oo pahan, mutta on vaikea päästä. Ja nyt varmaan oikealle päin se jatkaa. Hyvin menee. Mitä hätää? No sitten levätä laittaa itse kiinni. Joo, ota se. Joo, laita itse kiinni. Sillä ei olla tän. Aina kun löysää. Mistä seuraa jatkoa? Okei. Näetkö siellä oikealla aika hyvä ote? Nikata sitä. Ja nyt se haiskahtaisi pultti tällaiselta. Että sä tulet ehkä tähän kattoon näin, joko näin tai näin. Ja sit sä menet sinne jatkon päällä oikealle ylös. Ja sulle näet sä siinä
nyt se klipattu jatko, niin siitä kello 5 on jalitsu. Mä tulisin ehkä siitä nyt jotain tällaisia olkapäämuuveja ja nostaisin oikean jalan ylös tänne. Näet sä tuolla tikkari? Se köydän. Ylhäällä. Vähän osoittaa, kun niin haikea hahmottaa. Vähän vasemmalle. Eikö siinä ole ihan megajalka? Ja nostat siihen ja sit meet vaan sinne jatkon päälle ylös oikealle ja klippaat sieltä. Ja otat tän jatkon paikalleen. Mä luulen, että sä pystyt tekemään ne muuvit kiiveten. Sit putoo nätisti. Come on. Come on. Nice. Come on. Come on. Come on. Come on. You got it. Come on. Come on. Come on. You can do it. Come on. Come on. Come on. You got it. Come on. Come on. Come on. Nice. Come on. Come on. You got it. Nice. Nice. Nyt saat jatkaa, kun olet valmis. Mä haluan tehdä ton kohan sille ilman kipsiä. Joo. Sit käyt vaan ylhäällä. 是不是真的长大？ Me vedetään sitä yläköttää sitä huomioon. Niin sä lähtisit nyt tekemään. Ja vasemmalla alhaalla on hyvä pinssi, eikö se oo? Joo. Sit ota oikea risti. Joo. Sit lähdet nostaa ylöspäin. Mä tulisin ehkä jopa näin. Näin. Joko näin tai otan silleen näin ja näin. Nostaisin jalan ja lukottaisin sinne jatkon päälle. No mä katon mikä piti. Joo. Nyt katsoo missä ne otteet on vaan. Mut idea on siinä, että jalat on oikealla. 然后跟我吃的少不是？ Eli köyden. Just noin. Hyvä. Olkapää muuvi. Nouse ylöspäin ja olkapää muuvi. Nouset sen jalan päälle, niin se olkapää muuttuu hyväksi. Sama. Sama. Hyvä. Just noin. Sama. 然后来出股出股。 Siis, mitä mä tos vaiheessa, kun mä olin noin, mitä sä nyt olit, tekisin, niin mä ottaisin mätsin jaloille ja veisin ne oikealle ja sit menisin sinne. Seuraavan saa varmaan klipattua aika kivasti sieltä halkeamassa jatkon vieressä. Come on! Come on! Just go for it! Come on! Come on! Nice! Come on! Come on! Nice! Good effort!